Morjesta pöytään taas. Nyt olisi tänään tarkoitus tehdä perinteiset porsankyljykset, eli leivitetyt porsankyljykset. Mutta homma nyt alkaa kumminkin. Mä teen ton salaatin ihan nyt ekana se tonne jääkaappiin maustumaan ja aloitan tämän homman nyt siitä sitten. Ja katsotaan noita porsankyljyksen aineita tuossa vähän myöhemmin, mutta nyt nämä, mitä mä nyt ajattelin tähän salaattiin käyttää, niin katsotaan ne nyt. Elikkä mä tein tommosen kaalisalaatin, eli coleslawin. Siinähän on sitten tietysti nimensä mukaisesti kaali päätähtenä, mutta katsotaan, mitä siinä kaikkea on. No niin. Tässähän näitä nyt sitten taas olisi esillä ja siinä on tämä päätähti kaali. Ja sitten sinne raastetaan pari porkkana ja kermaviiliä. Ja hapokkuus otetaan sitruunasta. Sitten siihen tulee tietysti, mutta tulee nyt tätä sinappia ja mä käytän tätä makeaa kotisinappia. Se sopii erinomaisesti tähän salaattiin. Ja vielä lisäksi makeutetaan tämä hunaja ja sitten siitä tulee mausteita, jotain suolaa ainakin ja ilmeisesti pippuriakin laitan ja sitten se saa jäädä jääkaappi maustumaan. Että tällainen on tämä alkuvaihe tässä. Joo, katsellaan kohta. Siinäpä nyt tuli se sitten porkkana ja kaalia silputtuna, että nehän sekoitellaan keskenään sitten vaan ja sillä tavalla tässä päästään niin kuin eteenpäin sitten pikkuhiljaa. Siinä meni porkkanat ja siinä kaalit. Tämmönen. Eipä siinä muuta kuin sekoitusta vaan. Jospa tässä vaiheessa hieman sitten suolaa sinne mukaan. Irtoa nämä maut niin kuin paljon paremmin, kun se hieman pettää suolaa. Sitä ei tarvi paljon, mutta ei sitä poiskaan voi jättää. Näin se vaan on. Tekit mieli laittaa tätä kaali vähän lisää tuohon. Enkö mä pistä hieman kaalta lisää. No niin, tässä olisi hieman kaalia lisää, niin sitä oli niin kuin mun mielestä liian vähän tuossa. Jos nyt vähän tilanne paranisi. Koska tämä kaalihan piti nyt olla oikeastaan täällä niin kuin päätähtänä. Mutta sehän viisi tuonne jonnekin porkkanan joukko niin mukavasti, että no niin, saa olla nyt siinä sitten.
tulisi sitten kermaviilet sinne. Se olisi niin kuin tämä seuraava vaihe. Joo. Sehän olisi siinä sitten. Sitten lisätä sinappia. Ja taas sekoitellaan. Sitruunan vuoro. Sinne menee sitruunat sitten. Nyt laitan puolikkaan. Puolikkaan se varmasti riittää. Sitä enempää sinne laitetaan. Pientä koemaa tiestä. Viimeisenä hunaja. Jep, jep. Erittäin hyvältä se vaikuttaa, että eikö se nyt sitten pistetä jääkaappiin sinne ottamaan makua. Helmukelmoa pintaan ja jääkaappiin ja se saa siellä olla sitten niin kauan kuin sitä tarvitaan. Eli ei se haittaa, vaikka se olisi vähän liian kauankin siellä. No niin, sittenpä katsottaisiin, mitä tähän porsankylyyksi kuuluu ja mitä sille sitten tapahtuu. Että tehdään sillä tavalla tosiaan perinteisesti leivittämällä. Eli tässähän nyt olisi sitten päätähti, maantiespossu Kassler-kyljys. Kaksi kappaletta löytyy ja nehän mä nyt sitten leivitän, eli käsittelen vehnäjauhoissa ja korppujauhoissa ja sitä rataa. Ja siihenhän käytetään sitten pari kananmunaa ja sinappia. Ja sitten paistetaan pannulla ja sen jälkeen vielä laitetaan uuni 180 asteeseen, niin olkoon siellä sitten vaikka vartin verran sitten vielä uunissa. Mulla on täällä ananasrenkaita. Joo, mä tiedän, että ei tähän kuulu ananasrenkaat, ettei siitä ei tarvi huomauttaa, mutta kun kerran tekee meille laittaa, niin minähän laitan sitten, että mä en välitä niin kauheasti, mitä nämä reseptit kertoo, mitä kuuluu mihinkin, kun mä teen aina vähän niin kuin oma inspiraation pohjalta näitä juttuja. Joo, eli noista nyt saadaan sitten ne possunkyljykset aikaiseksi, että lähdetään katsomaan. No niin, tässä oli kaksi pihviä tässä pakkauksessa.
tuli niin paljon eri kokoisia. Toinen oli tosi suuri ja taas toinen tosi pieni, että mä nyt sen ison puolitin, että saadaan kolme suurin piirtein samankokoista pihviä. Hiukan painelin niin kuin leveämmäksi tätä käsin. Eli mä nyt lähden siitä sitten, että lähdetään sinapilla sivelemään tätä. Toi sinappi oli sitä kotisinappia, mikä on tällaista makeaa sinappia. Ja tässä mulla on vehnäjauhoja, joissa on suola ja pippuri sekoitettuna mukaan, että tällä nyt sitten molemmin puolelle sama käsittely. No niin, samalla systeemillä noi muutkin tulee tässä sitten, että mä sitä sen enempää tässä filmaa. No niin, siinä olisi nyt tämä sinappi kautta vehnäöljy, kun siis vehnäjauho käsittely tehtynä. Ja nyt sitten jatketaan. Ne sivellä nyt sitten vielä kananmunalla ja korppujauhoja pintaan ja sitten paistetaan pannulla. Siinä on kananmuna ja sen verran rikottu sen rakenne tuossa, että nyt ei muuta kuin kananmunaa tähän sitten seuraavaksi. Sitten korppujauho. Näin. Toisella puolella sama juttu. Joo, siinä on nyt ihan aitoa voita sitten pannulla ja eipä siinä sitten muuta kuin porsaankylystä pannulla. Näinhän se on tehtävä. No niin, siitä ainakin tosi herkulliset tuoksut tulee, että eiköhän siellä alas sitten olemaan toi puoli kunnossa, niin juhuu oikein hyvästi. No.
vähän ja kananmuna tuohon. Kaadoin sen tuohon pintaan vielä. Mutta nyt se olisi kyllä siinä mallissa, että se voisi laittaa vaikka uuni, niin mähenpä sitten menetellä. Sitten olisi kastikke aika ja tässä on sipulia ja valkosipulia, niin ne tuonne öljyjoukkoon. Siinä on öljy ja oivariin. Vähän freesataan niitä. Se oli suolaa se. Hiukan laitoin sinne vehnäjauhoa suurusteeksi ja sitten herkkusieniä tässä. Mä laitan sen lievänkin käytän tähän kastikkeeseen. Joo, siinä pääsee. Kastike pikkuhiljaa tekeytyy. Pippurit sinne sitten seuraavaksi. Suolaa se haluaa. Sitten vähän kermaa sinne vielä taas. Eiköhän se kastikkeesta kelpaa. Joo. Pikkuinen loraus soijaa. Antaa mukavasti sinne potkua, tai en mä tiedä potkua, mutta jonkunnäköistä makua kumminkin. No niin, ja sitten olisi nämä viimeiset hommat, eli pistän ranskeksia. Niin, ja sitten on nämä ananakset, jotka meinaa tässä hieman ruskistella. Pistä hiukan sinne oivariin ja mukaan. Mitähän tänne nyt sitten kuuluu? Vähän saa odottaa vielä. Ananakset on mukava väriseksi muuttunut tässä.
nyt ensimmäinen satsi ranskalaisia. Joo, ja siinä lähtee seuraava satsi. No niin, siinäpähän nyt sitten olisi perinteinen borsankyljys annos ja ranskikset. Täällä nyt sitä coleslaw kali salattia. No niin, tännekin maistan tätä porsankylystä mukavasti rahisee ainakin, että hyvin on leivitetty. Tältä näyttää. No niin, kyllä oli rapea possunkylystä, että perinteisesti tehtynä kannattaa tehdä. Joo, eipä mulla tässä sitten sen kummempia kuin kiitoksia katsomisesta ja palataan tässä asiaan taas seuraavalla kerralla. Moikka!